No niin, hei oikein paljon, tervetuloa uuden videon pariin, ja tällä kertaa ollaan taas GTA-V-modivideoiden parissa. Ja tällä kertaa oikeasti on hyvin mielenkiintoinen modi, mitä mä oon toivonut, että mä saan toimiin tän. Ja oikeasti nämä on aika yksinkertainen loppujen lopuksi saada toimiin, minkä sivusta mä löysin. Ja oikeasti näitä on tosi helppo asentaa ja tosi nopea, joten tää on ihan 5/5 ja niitä on ihan saakelisti niitä modeja sivuja, joten mä tuun tekemään varmaan aika monesta niistä modeista videoa. Mutta hei, tänään mennään testaamaan Iron Man modia, siis oikeasti kuulitte oikein, Iron Man. Heittäkää ihmeessä likettele videolle, jos tykkäsitte, ja tilatkaa ihmeessä kanava, jos GTA modivideokontentti ja muu kiinnostaa. Ja oikeasti pitkästä aikaa on oikeasti tosi kiva kuvaa videota, koska jotenkin näitä modeja on oikeasti tosi hauska kuvata nyt, koska näitä löytyy helposti, näitä toimii ja nämä on ihan hemmetin mielenkiintoisia mun ainakin omasta mielestä. Mutta hei, mennään tän videon pariin. Mutta joo, tässä. Tämä ei ehkä ihan miltään tavallisimmalta Iron Manilta näytä, mutta kyllähän tässä nyt niinku Iron Manin piirteitä on. Tämä on joku mini Hulker Booster. En mä muista, mikä se armorin nimi oli. Mutta tämä toimii samanlaista kuin Iron Mani. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen. Siis oikeasti, lähdetään lentoon tästä. Tällä voi lentää ihan samanlaista kuin Iron Manillä. Joten lennetään vaikka tähän näin. Mä en ole vielä ihan semmoista optimaalista tapaa löytänyt, että miten mä pääsin sitä helposti niinku laskeutua, mutta eiköhän sekin löydy tosta. Otan kuule tosta näin, tämä näin, ja sitten ota siitä kuule noin. Nyt räjähtää. No ei räjähtänytkään. Nyt kuule, menkää muualle! Aha, okei. Okay. Juu, tää selvä. Mä en taju yhtään, mistä tuo tuli. Mut sen mä tiedän ainakin, että mä otan tän ja heitän sut sinne. Hei, voitais vähän koittaa näitä aseita. Tässä tosiaan on tämmönen niinku minikani, tai en mä tiedä, onks tää minikani. No ei tää kyllä kuulosta yhtään minikani. Tää kuulostaa enemmän joltain SMGltä tai joltain. Oho! Mutta, niin, sit on joku tämmönen ohjusjuttu. Mä en itse asiassa tiedä, miten tää toimii. Hei, äläpäs nyt, toimiks tää niinku, miten tää toimii? Anteeks, mitä? Anteeks, mitä? Okei, okay, mulla ei ole sitten haju. Onks nää niinku jotain tommosia myrkkyjuttuja tai tommosia jotain myrkky. Mä en tiedä, että ei ainakaan ammunut yhtään mitään. Ei kai nää sit oo. En minä tiedä. Sitten sit on tietty ohjuksi. Nää on oikeesti ehkä siisteemmät. Niinku kattokaa. Ai saakeli, älä nyt päälle ajaa. Porkele täältä tulee. Nyt kuule. Noin. Pystyyköhän tätä muuten tekee lentäessä? Itse se onnistuu hei. Jos me mennään niinku näin, sit me päästetään irti ja tehdään näin. Pim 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 pim, täältä kuule tullee tämmönen. Tyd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 
paras modi oikeasti. Mitä helikuttia? Hei, nyt mä tiedän. Lennetä sinne armeija-alueelle. Eikö siellä yleensä aika paljon tuu noita panssarivaunuja? Ainakin mun tietääkseni. Tulkoo tänne! Ammutaan vähän pitkin poiki. Eiköhän kuule ala tulee. Sä vaan juokset ilmassa. Ja sit muuten tietenkin on muitakin aseita. Mä en itse asiassa edes tiedä mitä nää on. Aha! Onks tää joku laaseri? Joo, tää on joku laaseri vissi. Mikäs tää? Joho! No se sai ainakin vauhtia. Onks tää niinku joku... Hei, täällä on. Täällä on. Brrrr. Ainakin se sai. Hei, sit meillä on vielä tämmönen flame boosterikin. Tai tämmönen liekiheiti. Ota siitä kuule sitä, niin.
Me ehkä otetaan noin. Otetaan näin. Täältä tulee. Et muuten varmasti tulee. Iron Man on kuule tehokkaampi kuin sinä. Missäs niitä on? Et hävittäjä, et lähde yhtään minnekään. Siinä on muuten panssarivaunuja. Ai saakeli, et sä nyt meikäläistä tapahtuu. En näis tuhoudu! Mitä? Kyllä te nyt tuhoudutte saakeli. Siis eiks nää tuhoudu? Eiku tuhoutune, joo. Mä jo katsoin hetkiä, että hetkine. Nyt muuten kyllä pärisee ja tärisee niin maa helvetisti. Hei! Nyt mä muuten tiedän. Meikäläinen ottaa yhden tämmösen panssarivaunun. No niin. Mis mennään? Me lähetään kuule. Lähetään tänne. Hetkine. Hei, nyt tapahtuu jotain. Nyt meni kyllä ihan päin persettä. Mihin se oikein lens? En mä tiedä. Kai se lens. Nice. Oliks tässä muita? Tässä ei tainnut olla muita kuin joo, nää. Ei saakeli ihan oikeesti. Tulkaa vaan tänne näin. Sinne hajos. Mennään pelastaa ihmisiä. Nyt mennään kuule keskustaan ja... No niin, hei! Täällä ei ole ketään missään. Minkä ihmeen takia? Missä kaikki on? Oho, hei! Älä nyt mene minnekään! Oho, hupsista! Hei, eiks täällä ole muuten niitä jotain kodittomia tai jotain? Kai... Hei, en mä haluu lentää nyt. Mä en halua nyt lentää. Niin jo, tää ei spaceista hyppää, kun tää vaan... vetäsee noin. Mutta no niin, elää juokse! Elää juokse! Hei! Elää juokse! Mä autan sua. Oi, sori! Ei ollut tarkoitus vetää turpaa. Hei! Nyt perkele! Oi, sori! No ei kai siinä tapetaan sun. Nyt muuten mielenkiinnosta. Pystynkö nostamaan tän junan tästä ylös? Koska nää on yleensä semmosia, että tota, nää ei kyllä liiku yhtään mihinkään. Katsotaan. Okei, ei tätä kyllä pysty. Ai perkele! Hetkinen. Airbreak! Mikä se vittu se on? Hei! Älä nyt niin hemmeti ylös menee! Mulla ei ihan suoraan sanottuna hajukaan, mitä mä pääsen alas. Mitähän hemmetin nappia mä oikein painaa? Aha, welcome vaan. Jos painaa tietenkin alaspäin tätä nappia, niin ehkä... Hetkinen. Jaa, mä pääsen niinku maan läpikin. Tota, mitähän mä saan tän moodin niinku pois? No niin, nyt mä sain heitä toimimaan, joten tota... Voitais vielä jotain spessua tehdä. Poltetaan tän kioski. Kato, sit lähti renkaat irti. Kato. Täällä on vähän makkaraa. Tottakaa makkara pitää kypsentää. Ei kun hodari siis, sori. No, nyt on jollain kypsää hodaria sitten ainakin siinä heti sitten. Katsotaan, olisiko ketään uimassa, jos saatais vaikka ranta seuraa. Sori, pödödy. Hirveä ääni. Poltetaan kaikki, saakeli. Hehe. Tulkaapa tänne näin. Minä poltan kuule kaikki täältä. Koko ranna. Mene nyt sinäkin vene sitä muualle. Sieltä vähän poliiselle matka seuraa. Voitais itse asiassa mennä ihan saakelin korkealle. Piu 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 piu. Noi. Mulle ei kato poliisit ala ryttyilemään. Siitä sait. Ei ku eihän se ees. Noi. Kattokaa, siitä lähtee piu diu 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 diu. Tää on oikeesti ihan saakeli siisti. Siis niinku tää modi. Ja se miten tää on tehty.
Niin tää oikeesti toimii ihan älyttömän hyvin. Kertokaa ihmiset, haluaisitteko te vaikka kakkosvideo tästäkin? Koska yksinkertaisesti mä en oikein keksi, mitä mä nyt tekisin tällä. Tällä periaatteessa voisi tehdä vaikka mimmosta. Voisi ehkä yhdistellä jotain modeja. Mut sit toisaalta mä en taas tiedä, että mitä modeja tässä oikein yhdistelisi. Et olisiko teillä jotain modiyhdistelmiä tän Iron Manin tai ihan minkä tahansa modin kanssa? Mut mä ehkä veikkaan, että tää ehkä alkaa olemaan tässä. Meillä on 4 tähden kytät perässä ja tää on oikeesti hauska. Hauska modi, ei voi muuta sanoa. Mut heittäkää ihmeessä hei likettele videolle, jos tykkäätte. Ja tilatkaa ihmeessä kanava, jos kiinnostaa GTA mod contenttia ja muut. Koska meikäläinen varmaan aika paljon oikeesti kuvailee näitä modeja, koska mä nyt löysin semmosen sivuston, mistä mä löydän helppoja, mitkä on helppo asentaa ja oikeesti toimii ainakin. Mutta hei, ei mulla oikein mitään muut. Se olisi ensi videoon.